Sumorobottelun aloittaminen on yksinkertaisesti. Piirrä lattialle viiva, vaikka mustalla tussilla tai tessiteipillä. Ohjelmoi robotit pysymään kentällä ja pudottamaan toisensa. Sumorobottiharrastuksen alussa robotit voivat olla melkein millaisia vain, mutta harrastuksen kehittyessä myös robotitkin kehittyvät. Ennen koodaamisen aloittamista kannattaa tietää joitain perusasioita. Ensiksi on tietenkin antureiden toiminta, mutta ne selvitettiin varsin tarkkaan jo viimeksi. Sitten pitää pohtia strategiaa vielä tarkemmin, eli mitä robotti se tekee missäkin tilanteessa. Se täytyy olla äärimmäisen tarkkaan selvitettynä robottia ohjelmoitaessa. Ja sitten täytyy tietää, miten ohjelmoidaan. Lego-robottia voidaan ohjelmoida melkein millä tahansa ohjelmointikielellä. Esimerkiksi Pythonilla, C:llä, Javalla tai Legon omalla ohjelmointikielellä EV3G:llä. Nyt Legolta on tullut myös Scratch-pohjainen kieli. Joka tapauksessa suunnittele koodisi ja kaikki mahdolliset eri tapahtumat mahdollisimman tarkkaan. Eli mieti, mitä robottisi tekee missäkin tilanteessa. Mitkä asiat eli anturit määrittävät minkäkin tilanteen. Kuva eli vuokaavio on varsinkin monimutkaisimmissa koodeissa ja roboteissa lähes välttämätön apu. Robottia testatessa kannattaa sitä ajaa hitaasti, jotta näet mitä tapahtuu. Mutta nopeampaa ajattaessa saattaa tulla ongelmia esimerkiksi antureiden lukemisen kanssa. Voi olla, että anturi tai koodisi ei ehdi perässä, varsinkin jos koodisi on liian monimutkainen. Kannattaa pitää koodisi yksinkertaisena. Robotin videokuvaaminen saattaa olla hyvinkin järkevää. Yleissääntönä on kuitenkin testaa robottiasi usein. Käytä realistista vastustajaa. Muista kisanopeus. Ohjelmointiin on noin 3 eri tapaa oikean ja väärän lisäksi. Ensimmäiseksi perus- eli peräkkäiskoodi, sitten rinnakkaiskoodi ja 3. on tilamalli. Nollantena on kuitenkin se, että joka tapauksessa kannattaa hyödyntää funktioita ja aliohjelmia. Niiden tekeminen on hyvinkin yksinkertaista lähes kaikilla ohjelmointikielillä. Ja jotkin ohjelmointikielet ovat täysin funktionaalisia, mikä tarkoittaa, että siinä ohjelmoidaan pelkillä funktioilla. Sumoilussa kannattaa ottaa kaikki tehot irti, joten moottoreiden ohjauksessa käytä sinisiä moottorin ohjauslohkoja. Ne yleensä toimivat hieman paremmin kuin alkuperäinen vihreä. Funktio kannattaa ensin tehdä peruslohkoon ja testata, että se varmasti toimii. Käytä muuttujia eli salkkuja, jotta saat sisäänmenoparametrit helposti sekaan. Sitten maalaa koodin lohkosi ja tee sitä myblockia. Funktion nimeäminen on vaikeaa, mutta tässä ohjelmointikielessä voit keksiä funktiolle myös kuvauksen. Kannattaa hyödyntää sitäkin. Funktiolle voit antaa sisäänmenoarvoja ja määritellä ikonit eli kuvat. Hyviä funktioita voit käyttää myöhemmin uudelleen, jos ne löytyvät helpolla ja olet kommentoinut ne ymmärrettäviksi myös pitkän ajan päästä. Tai niitä voi käyttää uusien parempien funktioiden laukaisualustana. Tässä ohjelmointikielessä funktion sisäänmenot näkyvät harmaassa lohkossa. Peräkkäinen koodi. Tämä on huono vaihtoehto robottien koodaukseen. Peräkkäisessä koodissa kaikki ohjelmoinnin osaset ovat peräkanaa käytännössä silmukan sisässä. Tämä koodi ajaa robottia eteenpäin ja jos robotti sattuu näkemään mustan viivan, se kääntyy. Testatessa kuitenkin huomasin, että kääntyminen ei riitä, vaan robotin on ensin hieman peruutettava. Muutoin se putoaa kentältä yksinänsä. Legon if eli jos lohko on hieno, koska sille voi suoraan antaa valoanturin sisäänmenoksi. Rinnakkaiskoodi. Rinnakkaisessa koodissa on useampia säikeitä eli threadejä vierekkäin. Robotit kannattaa usein ohjelmoida siten, että anturien arvot ja muut sisäänmenot luetaan yhdessä säikeessä ja toisessa säikeessä käytetään ulostuloja eli moottoreita. Näin eri osaset pysyvät kauniisti erillään ja ohjelman debuggaaminen on helpompaa. Tieto liikkuu säikeestä toiseen muuttujien avulla. Muuttujien nimeäminen on vaikeaa, varsinkin hyvien nimien keksiminen. Legolla on hieno välilohko, jolla saa selvitettyä, onko arvo tietyllä välillä. Uusia sisäänmenoja, esimerkiksi gyroskooppia viritettäessä, voit ensin yrittää koodata ne moottorisäikeeseen, ja kun se toimii hyvin, muutat gyron lukemisen datanlukijasäikeeseen. Tai sitten heti keksit hyvän muuttujen nimen ja talletat sen sisäänmenosilmukassa. Tilamalli. Tilamallia kannattaa käyttää, kun perusrinnakkaiskoodi on liian monimutkainen, etkä enää ymmärrä, mitä siinä tapahtuu. Tilamallissa
keksitään ja nimetään tilat, joissa robotti voi olla, esimerkiksi hyökkää, käänny, työnnä tai hämää. Sitten määritellään moottoreille, mitä kukin tila tarkoittaa. Esimerkiksi hyökkää, aja kovaa eteenpäin. Muuttujat luetaan kuten edellä omassa säikeessään, mutta tila määritellään erikseen, myös omassa säikeessään. Tällöin voit debugata tarkemmin, eli etsiä syitä koodin virheelliselle käytökselle. Lisäksi tilan tai muuttujen arvon ruudulle tulostaminen on hyvin helppoa. Tärkeintä sumassa on vastustajan pudottaminen pois pelipöydältä. Yleensä se vaatii, että tiedät, missä vastustajasi sijaitsee. Esimerkiksi 2 etäisyysanturilla. Mieti, mitä etäisyysanturisi tekevät, kun vastustajarobotti on eri paikoissa kenttää. Esimerkiksi jos itse olet alhaalla ja vastustaja vasemmassa yläreunassa, vain vasen anturisi näkee sen. Lue, mitä arvoja sekä vasen anturi että oikea anturi näyttävät. Mitä haluat robottisi tekevän? Ehkä se lähestyy vastustajaa. Tutki tilannetta eri paikoissa sumokenttä ja kirjaa tulokset ylös. Kun olet koodannut kaikki oikein, testaa, että ne myös toimivat siten kuin halusit. Siis laita vastustajien potti edellisiin paikkoihin ja varmista, että robottisi tekee mitä halusit. Ja varsinkin varmistaa, että se mitä halusit sen tekevän on järkevää. Mitä robottisi tekee, jos toinen tai yksi anturi ei aja etäisyyslukemaa? Mitä robottisi tekee, jos antturi väärän signaalin takia kadottaa vastustajan? Mitä robottisi tekee, jos yksikään anturi ei aina järkevää etäisyyslukemaa? Leekonkin anturit täytyy tuntea, ne saattavat antaa vähän outoja lukemia. Tarkista antureiden antamat arvot ennen koodaamista ja yritä löytää anturit, jotka toimivat samalla tavalla. Gyroskooppi. Vertaamalla gyrön antamaa suuntaa renkaiden ajosuuntaan voit päätellä, oletko törmännyt vastustajaan. Gyroskoopilla voit aina kääntyä oikeaan määrän. Kello. Mitä robottisi tekee, jos se jää jumiin? Esimerkiksi ei ole nähnyt reunaviivaa 10 sekuntia. Kosketusanturi. Jos tulee kontakti vastustajan potin kanssa, saat sen helposti selville kosketusanturilla. Jos antureita on paljon, voit joutua käyttämään useampaa älypalikkaa. Ne voidaan liittää joko Bluetoothilla tai USB-kaapelilla. Silloin voi käyttää enemmän moottoreita ja antureita. Varaudu kuitenkin siihen, että toinen älypalikka ei toimikaan. Ja niitäkin pitää opetella käyttämään. Ja viimeiset vihjeet. Testaa robottiasi usein. Käytä realistisia vastustajia ja muista ajaa kovaa.